Mitä Suomi-soffalla on ollut viime aikoina kehitteillä? Paljon hienoja uutuuksia. Meillä on tullut sohvapuolelle paljon uusia tuotteita. Sitten meillä on tullut ihan uutena tuotteena sängyt meidän omasta Kajaanin tuotannostamme. Ja paljon myöskin uutuuksia tuonne projektipuolelle. Eli siellä meillä on tullut tämmöistä aikasarjaa, paljon enemmän puuta käytetty. Ja sitten on tämmöistä älysohvaa kehitelty siellä. Mitä suomalaiset suosivat juuri nyt? Mikä on kuuminta? Tällä hetkellä trendikästä on vähän tämmöinen pieni hohde tuossa kankaan pinnalla, ja meillä on nyt tämmöinen kangas uutuutena sitten tullut meidän mallistoomme, sitten myöskin ruutuja ja raitaa paljon. Pyritte huomioimaan ekologisuutta, onko sillä puolella jotain upouutta? Kyllä, meillä on täällä yksi Vilma-malli esillä ja siinä me ollaan pystytty hyödyntämään sit näitä kankaasta jäämiä, ylijäämiä ja sit loppueriä. Eli me on mielestäni onnistuttu hyvin luomaan tuommoinen upean näköinen tasapainoinen kokonaisuus. Mitkäs värit ovat nyt tuloillaan? No, tällä hetkellä meillä on täällä hyvin esillä vaalean siniset sävyt, tumman sinistä sävyä, eli sininen on palaamassa uudestaan taas niin kuin värikartalle ja edelleen nämä maanläheiset värit. Ruotukaaseissa meillä on niin kuin täällä on beessit, on siniset, on vihreät ja sitten meillä on tuolla tämmöinen ihana luumun väri esillä myöskin yhdessä tuolissa. Jos etsii kulmasohvaa, onko siihen jotain tarjolla? Kyllä, meiltä löytyy ihan tätä perinteistä kulmamallia. Sitten on tämmöisiä divanisohvaratkaisuja, missä on divaniosat ja sitten myöskin raheilla pystytään paljon tekemään eri muotoja. Minkä verran itse pääsee suunnittelemaan esimerkiksi, jos on toiveita vaikkapa kädensijan suhteen tai kuosien suhteen? Hyvin paljon. Eli meillä nämä tuotteet on rakennettu tällaisella moduuliperheajattelulla. Eli periaatteessa siinä mallissa kuin mallissa pystyy päättämään, minkä mallisen käsinojan ottaa, minkälaisen jalan valitsee. Osassa malleista löytyy myöskin, että pystyy valitsemaan sekä istuinpehmusten että selkänojapehmusten. Meillä on myymälöissämme käytössä sohvan suunnitteluohjelma, jolla pystytään itse suunnittelemaan tämä haluamansa sohvamuoto. Siinäkään voi käyttää myöskin myyjää apuna. Silloin voidaan valita myöskin värit ja silloin saadaan kaikki mittasuhteet näkyville. Tämä ohjelma löytyy myöskin tuolta meidän nettisivuilta ja siihen voi tutustua jo kotona. Millainen on onnimallistonne? Onnimallisto on mallisto, missä on otettu huomioon tämä ikääntyvä väestö. Eli esimerkiksi istun täytteissä on tämä pintapehmuste kautta sitten tämä alapehmuste rakennettu silleen, että sit on helppo nousta ylös ja nimenomaan sit sitä istumista. Eli pystytään istumaan pitempäkin ilman, että tulee tätä puutumisen tunnetta. Entä mikä on älysohva? Älysohva on tämmöinen VTT:n kanssa yhteistyössä tekemä sohva, missä sohvaan on asennettu tämmöisiä antureita, jotka mittaavat tässä sohvalla liikkumista. Ja syy, minkä takia tähän hommaan lähdettiin, on se, että halutaan tämmöisten ikäihmisten kotona olemista pidentää. Ja tämä älysohva perustuu siihen, että tätä liikettä pystytään seuraamaan tulevaisuudessa jopa matkapuhelimen kautta. Eli omaiset pystyvät omia isovanhempiaan seuraamaan matkapuhelimen kautta ja toteamaan, että he voivat hyvin kotona ja heillä on kaikki kunnossa. Kertoisitko Anni-tuolista? Anni-tuoli on uusin tuote tähän meidän Onni-perheeseen. Eli on kyseessä tämmöinen mekanismituoli,
missä on lisätty tähän tuoliin tämmöisiä ominaisuuksia, esimerkiksi irrotettavat päälliset pesemistä varten. Mitä Suomisoffa tarjoaa suomalaisille nukkujille? No kyllä tietenkin hyvää unta ja elämänlaatua. Siitähän se lähtee. Levänneenä on paljon mukavampi lähteä duuniin ja painaa menevän. Tietenkin parhaat mahdolliset materiaalit, mitä maailmalta ja Suomesta löytyy yhdistettynä siihen kotimaiseen käsityöhön ja ammattitaitoon, niin sehän on lyömätön yhdistelmä. Suomisoffa on huomioinut nyt perheen pienempiäkin. Siellä omassa huoneessa ei tarvitse leikkiä yksin. Kukas tuttu hahmo siellä seikkaileekaan? Titinalle perheinen on saapunut Suomisoffalle. Me ollaan Titinalle tuotannon kanssa kehitetty uusi Titinalle kalustesarja. Ja Suomisoffalassa on yksin myyntioikeudella täällä Suomessa. Ja meillä on kalusteet ihan vastasyntyneestä lapsesta, ihan tämmöiseen pikkukoululaiseen asti.